Ollaankin nyt Rovaniemellä. Äsken tuohon päättelin tuon edelliseen videoon. Nyt ajattelin jatkaa sitten uutta, koska minusta tämä maisema on niin hieno, että tätä kyllä kannattaa vähän se kuvatakin. Eli ollaan tässä ilmeisesti jonkun joen. Eli nyt ei tiedä yhtään näitä paikkoja. Jonkun joen äärellä. Tuolla on yksi tuommoinen silta ja tuolla on toinen silta. Mä ajattelin käydä nuo sillat kuvailemassa sitten, että mitä tässä matkalla on. Että vähän käppäilee ja tutustua tähän paikkaan. Yötähän me oltiin nyt tuommoisessa kerrostalossa lähellä keskustaa. Siinä alkoi aamulla hirveä mekkala kuuluma, kun ruohoa rupesivat leikkaamaan ja ihmiset alkoivat heräilemään. Mutta semmoistahan se on täällä kaupunkipaikkossa tämä asuminen. No nyt me täyttään käppäillä tuonne sillalle ja sillalta katsotaan lisää, mitä siellä näkyy. Ainakin ukko saa pitää liikuntaa. Yllättävän kaukana on tuo silta toisista ja sitten kun varsinkin pitäisi tuolta toisilta vielä tulla takaisin, niin saa nähdä, miten tämä nyt onnistuu, mutta hienot siltarakennelmat ainakin on. Tästä vaan taitetaan päästä kirjaimellisesti tuonne sillan alle. Miten minä pääsen tuonne päälle, mutta kai siellä nyt joku kulku on. Aina siellä ihmisiä kävelee, niin onhan ne jostain sinne mennyt. Tässä huomaan tätä rakennelmaa tarkemmin, että on se hienoksi vaan tehty. Nyt on ensimmäinen kysymys, että ollaan kohta sillä alla, niin käy vähän kattoo sillä alta ja sitten mietitään, että miten päästään ylös. On tekstejä tehty. Että tämmöseltä siis tuntuu olla sillan alla. Kun joutuu sillan alla. No ei se mitään. Saattaa sitä tässä ei pystyy pitämään. Tuolla on siinä käydä kiippelemässä. Mutta etit tähän tie tuonne ylös. Aika varmasti tuosta luulisin pääseväni kipasemmaan. Tai sitten mä kierrän tuolta vähän matkan. Voi itko. Siinä lukee, että siltojen lenkki 7,5 kilometriä. Niin onko se 7,5 kilometriä sitten tämä yhteislenkki tähän takaisin? Voi voi. No on nyt mulla tulla puolivälissä, mutta silti voi voi. Ja joka reisultahan pitää pongata yksi kirkko. No se on tuolla. Pongattu. Ja tästä mä pääsen nyt tänne sillan päälle. Aloittamaan tämän 7,5 kilometrin lenkki. Olis pitänyt syödä sitten itse aamupala. Näköhän siinä rautatie kiskot tuossa ylhäällä. Ja tossa menee sitten autot, jalankulukijat ja toisella puolella pystyy menemään jalankulukijat. Mutta tämä maisema ei hirveänä oikeastaan sanojakaan. Ja vähän aikaa kahta. Toiselle puolelle nyt ei kehtää lähteä tästä hyppimään, mutta on siellä netit maisemat sillä puolella. Eiköhän me lähdetä jatkamaan siltaa eteenpäin. Ilmeisesti Rovaniemeltä jonkin verran tää kattaa lähteä. On täällä lukkoja ainakin ripusteltu. Ja tosi ystävällisiä ihmisiä täällä kylällä. Tämä on silleen mukava ja hyvä paikka, että ei auta valittaa. Kyllä tänne lomalle voi ihan huoletta tulla. Siihen tuolta olisi tarkoitus kiertää tuo siltä yli ja tuonne takaisin sitten meidän majapaikkaan. Hyvästi tärissee tämä siltä, kun sitä on ihan autoja yli, että mennä tuolla. Jospa se kestäisi minun päin. Ne muutkin. Tässä näkyy alhaalla. Siltä rakennetaan vähän tarkemmin.
Tuolta se vesi menneempi. Tää vähän varro, että ei puhuta kameraa tai mikkejä sinne. Että sinne ne varmaan sopi sitten jäähäkki, niitä ei kukaan enää nostelemassa. Historian tutkijat voivat sitten tutkia tarkemmin, että minkälaista se elämä on ollut tähän aikaan. Tai jospa nämä ei enää säilyisi. Tässä vaiheessa jo pitää mainita, että Rovaniemi on niin kuin tosi hyvin satsannut matkailijoihin. Eli matkailijat pääsevät ensin suoraan tähän melkein parhaimmalle paikalle. Eli siinä on nuo karavaanari paikataan, niin luulisi olevan kerran tuossa on noita. Sitten lisäksi niin iso Angry Birds-puisto. Siitä lisäilen kuvia tähän. Katsokaa. Ihan oikeasti upea puisto, niin on lapsillekin paljon tekemistä kuin tuonne viepi. Ja muutenkin, niin kyllä täällä on niinku ajateltu matkailijoita paljon. Ainoa nyt huono puoli taittaa olla se, että nämä venäläiset, kun ei tänne pääse, niin taittaa olla osa paikkoista kiinni, niin kuin huomattiin se joulupukinkin pajan vieressä, se Artikuma. Vai mikähän se nyt olikaan. Niin sekin oli kiinni ja se aukasi se vasta marraskuussa oveensa. Ei päästy nyt valitettavasti sielläkään käymään. Tätähän se on. Kysynnän ja tarjonnan laki. Jos ei ole kysyntää, niin pannaan ovet kiinni. On se kuitenkin kallis pitää niitä työntekijöitä, niin ymmärrän ihan hyvin tuo asia. Mutta sitten alkaa seuraava taistelu. Nyt toivottavasti, että mulla on jonkinnäköinen opaste, mistä mennään. Mulla pitäisi mahdollisimman tuosta rantaviivaa pitkin mielellään päästä tuonne seuraavalle etapille. Tuonnekäinen oli siltä takkaa. Tuossa on pienempiä nyt tämmöset liikennevalot laitettu. Saako siitä ajaa vai eikö siitä saa ajaa? No mitähän on oikein muuten merkitty? Nyt on vihreänä kokonaan. Ei kyllä ne on tuohon tulevaan risteykseen tehty. Niin on. Siihen joutuu ihmiset aina pysähtämään. Ja kattokaa mikä karavaanin paikka. Kyllä minä hivusin kohta se. Jos bensan hinta olisi vähän halvempaa, niin minä ostaisin sen asuntoauto itselle ja majoittautuisin tuohon. Tosi hyvä. Mikä tuossa on ollessa? Jes, meneekö tällä pois? Kunto loppu. Aika lailla samaan kuntoisia kuin Kajaanissa. Mä hirveen kaksi sieltä. Tästä puuttuu se iso mötikki. Lähän noilla aijaa. Nyt selvisi. Eli tuossa lukee Ounaskoski. Eli vois olettaa, että tuo on Ounaskoski. Niin Ounaskoski Camping. On eli tämä, mihin sopii nämä karavaanarit tulla. Ja paljon näyttäis matkailijoita ainakin ole. Eli kyllä täällä porukkaa näyttää majoittaa. Joku tullut tuolla puhelumatka vanhalla linja-autollakin. Siinä kulkee kaikki tavarat mukaan. Kyllä se imaa se polttoainetta, ettei halavaksi tule. Sitten matkalla Ounaskosken uimaranta. Käydäänpä tsekkaamassa, että onko sitä uimassa porukkaa jo tähän aikaan. Kello on varmaan 8:30. Ei tullut otettua nyt puhelinta tälle reissulle mukaan. Mutta käy vähän silti kahtomassa. Tuo meidän majapaikka näkyy suoraan tuolla eessäpäin. Tuolle sitä pitäisi päästä nyt takaisin. Niin voisiko nyt olettaa, että olen noin puolivälissä menossa. Kyllä mä eilen tässä jo katteellisena katoin, kun täällä ihmiset uivat ja aurinkoa ottivat. Tänne on oikein rakennettu rakennelmia. Tämä on varmaan pukukoppi. Joo, kuusen tyylin. Mutta ei siinä kyllä ovea ainakaan. Eikä sitä aina nyt ovea tarviikaan. Onhan siellä muutama auringon palvoja. Sitten tämmösiä
tämmösiä katouksilla olevia mökkejä ne on rakentanut vähän ympärinsä, eli siinä pystyy käymään istumassa ja auttelemassa. Siellä Angry Birds -leikkipuistossa oli näet. Tosi hyvä idea. Kannattaa ottaa malli. Tässähän se on tämä hiekkaranta. Eihän tämä nyt kauhean iso ole. Ei niinku hiukkaan voi verrata, mutta ajatellaan kuitenkin, että tämä on niinku keskustassa. Niin ei yhtään huono. No, täällä on hyvä käydä istumassa ja uimassa. Sitten heti uimarannan jälkeen tulee tämmönen tiheempi metsä, jonka on tässä jotta yritystoimintaa. No, katsotaan sitä kohta. Siellä alkaa jo ihmiset kokkaantumaan aurinkoa ottamme ja bikinikeille. Mutta nyt meillä on ongelma, että mikä on tämä? Valdemari. Kaattaa joku näköinen, kun pöytiä on, niin kahvilla yrittäjä voisi olla. Hän ei voisi kuvitella näin. Hyvä paikkahan tuossa olisi, jotta kahvilla ei pitää, kun ollaan keskellä tässä. Tuossa on pikku laituri. Keskellä tässä Rovaniemen keskustaa aikalla. Onkohan tämä järjen isot tilat? Voisi sanoa vaikka tanssit tuommoisessa vittu. Ja nytpä käymme vielä katsomassa kuitenkin tänne sillä alle tällä puolella, koska käytiin katsomassa tuo toinen puoli kanssa. Ihan tasapuolisuuden nimissä. Tänne on näköjään näitä potkulaavan piruja taas tuotu. Ja on siellä näköjään pari pyöräi kalastelta. Täältä löytyy, jos tarvitte. Taittaa olla joku jo vähän purkanutkin. Kyllähän ne tahtoo olla, että ne ei oikein kestä käytössä. Isoa kiveä täällä. Tämmönen läjä täällä näköjään varastettuja, romutettuja, löyvettyjä pyöriä. Kumit on aika monesta niin kuin lähtenyt. Tiedän mikä harrastaja sen ei ole vienyt. Päästäis käymme tuonne. Ettei kastella kenki. Aha, täällä on eilen illalla käyty kuule kaljaa nappaamassa. Hyvä se on välillä napaat. Tämmönen. Siltä se tällä puolella sitten. Onnas jokihan se taisi olla tämä nimeltä. Meillä täällä kreppää. Tuolla on muuten lisää uimarantaa se kyllä kaipaa. Niin tänne voi varmaan mennä vähän piilonkin uimaan. On täällä on syöty, täällä on poltettu tupakka ja varmaan vähän kaikkea touhutta. Ehkä kaikkea parempi kuin etiäkkä. Mutta on näitä kyllä näitä pyöräraatoja, herran. Ja penkit on kelevannut osasta. Näitä minä vaan ihmettelen noita renkkaita kumeja. Kuka on tarvinnut nuo renkkaan kumit? No. Onko ne sitten ajettu niin loppuun, kun on tänne tullut? Tuolla on joku salainen huone. Ovi aina tehty. Mutta. Nyt ukon pitäisi löytää tie ylös. Pitäisikö ottaa tämä ja ajella tällä rikkonaisella kamppeella? Enke. Lää minä jalaan tonne takaisin pääse. Ei tonne enää pitkä matka. Pääsisinkö mä tästä jopa ylös? Ehkä ei. On siinä jonkinnäköinen polaku. Jos siinä on polaku, niin se on perkätin kokkeilta. Tässä pyörän jälkeen, niin kyllä tässä on joku mennyt pyörällä. Samalla voi kyllä katsoa. Onko täällä mitään? Täällä on erikoista. Ei ollut
Valdemari auki. Olisin mennyt kahvit juomaan. On se tässä jo aamukahvi maistunut tähän aikaan. Tai ei sitten. Sitten ei auta muuta kuin mennä ylöspäin. Olettaisin, että tästä päästään tuonne sillalle ja sillalla sitten seuraavat havainnot. Tämä silta näkyy just tuosta meidän ikkunasta. Siinä palloo tämmöiset oranssit valot tuolla korkealla. Haaveessa olisi, että minä illalla nappasin tästä yhden kuvaa ja lisäsin sen jopa tähän videoon. Jos siitä tulee sitä kuvasta semmonen katsottavan näköön. Onhan tämä jo itsessään niin katsottava arvoinen paikka. Ja tuolla näkyy se toinen silta ja se uimaranta, minkä kautta me kulettiin. Aha, täällä näkyy vielä olevan yksi silta, mitä me ei ole käyty kahtumassa. No, taittaa ihan osa paikkoista käymättä. Eipä tässä nyt mahdottomiin kerkki, että seuraavaksi olisi tarkoitus lähteä sitä joulupukkia katsomaan. Onko se eksynyt paikalle? Pitäisikö meidän koittaa tuonne toiselle puolelle vielä mennä? Jotenkin hyppiä. Siinä näkyy rakentajien tievät ja niitä ei ole käyty piruja sotkemassa. On se ihme homma. Kyllä mä tästä hiipasen nyt äkkiä. Mä menen tuolle puolelle. Näin sitten normaalisti sattuu. Ihan tämä maailmalta. Tuossa näkyy se minun uimaranta, mikä pongattiin tuolta toiselta puolelta. Ja tuolla on vielä sitten se kolmas silta. Eiköhän nämä meidän siltatutkimiset tälle kertaa riitä ja koitetaan ehtiä jotain muutakin tutkimista tähän väliin. Tämä oli tämmönen aamulenkki, minkä mä nyt kävin kävelemässä. Aurinkoihin alkaa niin komiasta. Tänne pitäisi tulla aika lämminpää. Kyllä täällä näkyy vaan autojahin kulukki. Siinä meni just karavaanari. Ulkomaan kilivillä näkyy olevan. Mennään sillan päähän ja katsotaan sieltä. Sitten vielä viimeinen dokumentti tästä sillasta tältä kauempaa katsottuna. En mä nyt tiedä, onko tämä nyt niin erikoin. Mutta onhan se hieno käydä kuitenkin käppäilemässä. Mutta tuo silta taitaa olla aika lailla tuolla kaukana semmonen suhteellisen tavallinen. Eli sinne ei mennä. Ja sitten tuolla oli se, mikä mentiin jo yli. Ehkä jopa tuo siltä tuolla niin oli semmonen hieno kokemus. Onhan tämä on emmetin hieno kaukkaa katsottuna, mutta en mä tiedä tälleen kun kävelee ohi, niin onko tässä mitään. Mutta pitäisikö käydä tältä puolen katsoa tuon sillan alun ja siitä me hiipastaan sitten tonne aamupalalle. Täällä löytyy tommonen hyvin hoidettu puisto. Askeleppaa sinne mennä. Aurinko ottaa. Siis oikeesti hyvin hoidettu tämä puska, nyt on vaan tässä suojana. Tuossa toisella puolella on se puisto. Mutta on siihen kyllä hieno puskakin tehty. Kyllä niillä on tekemistä riittänyt, kun ne on askarelle tämä hienoksi. Katsotaan nyt, että ei jäänyt ihan vittuuluksi tämä touhu, niin on se puisto tuossa. Siellä on joku patsaski. Mutta seuraavana sillä alle. Sinne on kaloja piirretty ja vaikka minkä näköisiä kuvia. Sanotaan, että ihan taitteellisia. Puluthin löytäneet. Hyvän pesäpaikan. Tuolla puolella nyt ei kukaan käynyt. Kukaan ei halua kenkiä kastella. Parempi kuin pysyvät kuivalla maalla. Mutta tämähän on piirustuksia tehty. Kovasti tärähtelee, kun nuo autot menee. Autot menee ohi. Et on menty siltä kierros.
taittaa aika lailla palata tuonne kohtapuolelle lähtöpisteeseen. En tiedä, onko tässä enää mitään erikoista, mutta katsotaan vielä loppuun asti. Olihan tähän heittäminen välille laituriteit. Siinä ei voi käydä vähän istumassa ja kahtelemassa upeita maisemia. Kahta puolta löytyy, siellä on venneleipaikkoja. Siellä on Arctic Safari, tämmösiä venneitä, mihin mahtuu vähän useampi hikkiyhtiölle. Tämmösiä elämysmatkoja ilmeisesti järjestävät. Tänne ehkä tutustu, että olisiko sitä tuommoista kierrosta. Tuommoinenhan olisi mielenkiintoinen käyvä ja kuulisi omalla vähän historiasta. Ehkä tarkemmin. Hieno, saas tämmöisen kyvissä käydä. En tiedä miten kalliita ne on, vaan ne maksaa. Kyllä. Minäpä alan päästä tästä hiljalleen tuohon meidän kerrostalo yksiöön kohta aamupalalle. Niin tämmönen oli minun siltakierros nytten. Toivottavasti nyt joku saa tästä jotain muistoja, että on sitä joskus käynyt tällä Rovaniemellä ikkahtonsa tai sitten, että voi helvetti, että olipa paska video. No, anyway. Oli miten oli. Kuitenkin tämä nyt julkaistaan jossain vaiheessa, kunhan kotiin pääsin. Ehkä näillä 4G-netillä en ruppe nyt lähettelemään näitä hirveänä YouTubeja muokkailemaan täällä. Että mieluummin keskityn nyt tähän lomailuun ja teen sitten videot, kunhan ne näkyy siellä. Siitäpähän te huomaatte. Tulevat, kunhan tulevat aina. Ja varmasti vielä tähän tulee jotain jatkopätkää tätä Rovaniemeltä. Kun käydään käppäilemässä. Tuommoisessa rakennuksessa muuten yötä ollaan. Mutta ei siitä sen enempää. Kiitoksia. Ja ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla. Morjesta.